Emil, vanaja! Mitä te teette työksenne täällä? Oh, insinööri. Mä otan ihan perus. Siis... Ihan perusinsinööri. No itse asiassa mä en saa kertoa kyllä niistä mun töistä. Kyllä te virkavallalle saatte kertoa. No, se on liitolle. Tehdään... Jos mä avitan vähän noiden sukamojen kanssa. Mille liitolle? Ihan... Metallityöliitolle. Ei, kun me laaditaan noita... Tehdään tommosia eläinkokeita ja... Sitten oletteko te joku laboratorio ja tohtori? Mä oon tohtori, joo. Siis mä oon käynyt yliopistoon ja oon täällä ollut töissä ja monta kymmentä. Mikä yliopisto? No mä käyn Jenkeissä yliopisto. Eikä se nyt tähän mitenkään liitty. Ei ihan mielenkiintoista kysellä vaan, että mikä sortti tutkinto teillä? Mulla on insinööritutkinto. Elintarvikealasta. Jahas, jaha. Mitäs te täällä testailette sitten työksen? No siis, eläinkokeet on yksi, mitä oletteko tehdään. Oletteko se E-koodimie, joka laittaa niitä E-koodeja noihin elintarvikkeisiin? No, en mä nyt niistä. Kumminkin mulla on ihan työ, vaitteella velvollisuus, että se on vähän niinku, ei voi kertoa kaikesta. Kyllä mä teen siis näitä tutkimuksia ja kaiken näköistä. Ja mitäs teräsbetonin valua vai mitä te tuossa tutkitte, kun te tuossa petoitte? Ei, kun me tultiin katsoa, että onko meidän toi työ jo kuivannut. Työ kuivannut, on ollut varmaan aika märkää, kun on sukellustarvikkeet tarvinnut. No ei, siis friendi harrastaa sukellus, niin se oli ihan perus. Ja niin, että te niinku yhdistätte tässä harrastustoiminnan ja työn ja vapaa-ajas kaikki samassa. No, tultiin. Mä oon itessään täällä töissä. Ei mun friendi ole täällä töissä. Miten te selitätte tätä tuliasea, mikä teillä oli tuossa vyöllä takana? Painaa. No, siis mähän oon tarkkuusampuja harrasta ammuttaa. Jaa, että olympiataso tarkkuusampuja ja töissä ja vapaa-ajalla sekä harrastaa täällä laboratoriossa EKD-ja ja eläinkokeita. Niin... Ja mitä jos me lopetetaan se paskan jauhaminen tässä vaiheessa? Katsotaan teidän historiaa vähän tästä, että eläinkokeita. Poliisi! Tuin tässä tänne vaan lähdetään yhdessä etelemaan ja kokeillaan pysyy sieltä takana. Messä lamauttimen kaidelemaan tukovien kaaperäiset. Äites oli... Se on poliisi täällä, kädet ylös, mikäli tilassa tänne, kun sopivat meidän henkilöitä tai ketä tahansa henkilöitä, kädet ylös. Poliisi tulee nyt ovesta läpi, olkaa varoja, sieltä poliisi tulee. Vittu, sä höpötät satana niin paljon paskaa, että tosta saa mitään selvää intensoa. Kuuluvaa ääntä kyllä joo, mutta perkele selvää en saa. Joo, pitää vähän preppaa tosta. Sä saatana mikään niin oman elämän nimi nyt kuitenkaan oo. Se on kyllä, se on täysin totta. Helvetti, ei olla räppikontesteissa. Joo, tällä sateella melkein mielellä on. Joo, siis kuuluva ja selvä ääni. Selvä. Pitää ottaa ihan harjoituksen vuoksi vielä uudestaan tosta. Ilman lamautin. No niin. Ja se on poliisi. Saatana kun kaveri... Suu käy niin nopeesti, ettei ryökälle sai varmaan selvää edes. Joo, kuuluvan ja selvä äänen käyttö, eli nimenomaan kuuluvalla äänellä. Hei, voitko päättää mihin käydä? Tämä oli taktinen tää tolpan kaataminen. Oli taktinen veto ryökäleeltä. Hei, miten nää pori... Vittu, lähetkö isottelemaan vielä? Ton jälkeen vielä lähet isottelemaan. Nyt! Käänny eteen! Perkele! Vittu! Ei varmaan pysytä moottoripyörän perässä, kun vedetään tommoset. Ja auto paskaks. Sootono. No kyllä noin porilaiset on välillä kirous. Kusee hyvät takaajat. Vuoden rattimies. Älä nyt yhtään huutele sieltä meidän C-osaston kuningas. Ei kun anteeksi, Kivijärvi oli C-osaston kuningas. Sähän olit se meidän kolari kuningas. Mit
sitten vitussa. Tuossa on toi kivi. Kivijärvi, se on kallio. No vittu, kivi ja kallio sama asia. Niin miten? No, otti siihen kiveen kiinni ja se oli menossa sen jälkeen. Oi vittu. Mutta ei oo onnellinen, että oli tätä meidän vanhaa kalusta eikä uutta. Joo, no en varmaan ala Vigerolla tuota tykkimään. Sitä mä vähän meinasin myös. Onks se mikään paja auki? No Pohjolan korjaama Blazing. Mä pistän Blazingille viestiä. Ja se voisi olla järkevin, kyllä. Joo. Ei saatana. Voi vittu, mä sanon. Kyllä vipsun. Oi vitu, vitu, vitu. Ja täytyy sanoa, että onneksi menen sitten tälle puolelle, että katsotaan toiselle. Niin. Joo, Kivijärvi on ollut taas se osastokeikkaa. No se on isolle, olis ollut neljäs leima tälle vuonna. Tälle vuotta jo neljäs? Joo. Vittu, oisko selvinnyt sengissä, saatana? Ei välttämättä. Mietin, miten ei, menetys vittu. Olisi ollut. Ois se ollut iso menetys, joo. Oi! Liukasta. Älä Falkki liukastu. Mut en mä kyllä edelleen mietin, et miten te ootte onnistunut. Ootapa, mä voin näyttää sen. Meneekö siellä replikoidassa tuolla Vigerolla? Joo, ei. Mistä se otti niinku oikein tullu? Tässä näkyy ne renkaan jäljet. Joo. Ja katsotettiin tuota. Tultiin ne vähän liian isona leikkula, asuttiin näihin. Kumpi ajo? Minä. Okei. Sitten siitä pompatti sille, ettei pystynyt kääntämään. Mentiin tänne pikku. Älä nyt vittu viitti! Sitten tästä kallion kautta mennettiin katsomaan. No. Ei nyt jumalauta! Tästä otettiin sinne pikku poppu ja se oli... Ja paljonko se oli tilanne nopeus? Ehkä 70. Voi vittu! Jos se ajoita nyt riitä, niin pitäisikö sitä hidastaa vähän sen tällaisella tiellä? Ei se ajoita hidasta, kun se on tosta autosta. Vai sillä lailla. Mä voin replikoida sitä. Joo ei, sä et koske siihen vittu. Et koske, et koske, saatana. Laita pappu pois. Helvetti. Yritti Vigerystä. Sain tietää, että Urmas on ollut 3 viikkoa tuolla pohjoisessa siellä ilman ruokaa ja juomaa. Ja terraariokin oli ihan tosi likainen. Ja kuka ne ilmoittanut, että se on niinku siellä ja sitten sanottiin, että se on tyhjennetty, mutta ei sitä ollut kyllä tyhjennetty, vaan siellä se oli hemmetti soiko ihan nälissä. Ja autoa ja vietä yhden sairaalaan, mutta ihan jostain. Nähtävästi itsekin kaipaa kohta sairaalaan. Mikä helvetin Urmas? No se käärme! Mikä vitun käärme? No Urmas käärme, joka oli tuolla baarilla, terraariossa. Ei meillä ole ilmoitettu mistään käärmeistä. Joo, siellä se oli. 3 viikkoa ilman ruokaa ja juomaa. Helvetti. Niin. Me käytiin sit Kuusenkosken kanssa, mä laitoin viestiä poliisin numero. Mä käytiin Kuusenkosken kanssa sit hakes. No onneksi käytiin, nyt. Koska nyt se on räjäytetty ihan maan tasalle. Mieti, jos se olisi kuollut sinne. Ei oo ollut tietoa mistään käärmeistä.
Hei, jos te olette ollut, jos te, niin, no eikä siinäkään mitä, mutta sitten siinäkin se, että te olette kuulemma tyhjentänyt se, ja kyllähän se nyt olikin melkein tyhjä, paitsi että siellä oli Igorin votkulit, ja sitten oli Urmas, niin mä otin ne kaikki loput sieltä sitten, mutta siellä, että kyllä se nyt Urmaksen olisi pitänyt näkyä siellä, ja sitten vaan jätätte sen sinne, ja vielä kehtaatte laudata, hemmetti, soiko ovet kiinni, että sinne ei pääse edes hakemaan sitä. Niin kuin ei siinä ole kenelläkään tarkoitus pääse olla ollut. Niin, mut siellä se oli 3 viikkoa, kelaappa sitä. Selvä, mä kelaan sitä. No, kela. Oliks tässä jotain muuta? Niin, mä haluan nostaa siitä eläinsuojelurikkomushäiriöilmoituksen. Ei mitään, kuiten käärme omistaa. No minä nyt. Otatteko semmosen taktisen siirtymisen vaikka 5 metriä tonne vai? Miksi? Otetaan. Ihan pieni. Niin kuka sen kärmen omisti? 1, 2, no, bändit sitten. No bändit se vastaa, sinä voit syyttä käydä nostamassa. No, miksi me niitä kohtaan nostaisin no, syyttä, kun te olette suljennut? Niin, mutta... No, mutta ei meillä ole ilmoitettu mistään kärmeen. Ei meillä ole ilmoitettu mistään kotiin. Ei olla nähty. Ootteko te kysynyt, mitä kaikkea siellä sitä paitsi on ollut? Onko teillä takavarikkolista, mitä te olette takavarikoineet? Joo, kyllä. Joo. Onko teillä ilmoitettu, että ne kaikki tavarat, jotka sieltä te olette takavarikoinut, on siellä? Vai ootteko te vaan ottanut ne? Mitä sä nyt tinttulit? Mä en oikein enää ymmärrä tässä jutussa. Ei ole niin kuin päätä eikä häntää. No, niin. Jos teille ei ole ilmoitettu Urmaksesta, niin onko teille ilmoitettu niistä tavaroista, mitä te olette takavarikoinut? Sä sanoit, että mitä, siinä vaiheessa... Mitä sä nyt haet niin kuin takaa tässä? Näin? Sitä. Sitä, että se ei ole bänditsien vika, että se on ollut siellä 3 viikkoa ilman ruokaa ja juomaa, koska mä en ole päässyt hoitamaan sitä. Vaan se on poliisien vika siinä vaiheessa. Ne on sulkenut sen, eikä ole vienyt sitä esimerkiksi löytöeläintaloon hoitoon. Ei ollut tietoa mistä käärmeistä. No onko ollut teillä tietoa siitä kaikista, mitä siellä sitten on ikinä ollutkaan? Ei, kuinka niin? Niin, nimenomaan. Eli te olette tutkinut sen tilan. Joo, kyllä me ollaan tutkittu, mutta ei se missä vaiheessa mitään käärmettä kyllä ollut. On. Baarin puolella, liukoven vieressä, isossa terraariossa. Ei me baarin puolella olla tehty mitään hommia. Niin milloin missä vaiheessa ollut tietoa mistään käärmeistä? Ette ole käynyt baarin puolella. Ei me olla siellä tehty minkäännäköistä tutkimusta. Ei me olla siellä takavarikoitu tai esitty yhtään mitään. Mut kerro mulle yksi juttu. Jos te ette ole käynyt baarin puolella, niin miksi oli helvetisti luodin reiki? No siinä tuli taisteluvaiheessa, joo kyllä siellä silloin ollaan oltu. Mitä jos Urmas olisi saanut luodista ja se olisi kuollut? No se olisi ollut se sivullinen uhri, ikävä homma. Ei perkele. Miksi sun täytyy olla noin kylmä? Kylmä millä tavalla? Viaton eläin. Ja sitä on kohdeltu kaltoin. Voi raukkaa. Se on meinannut jäädä. Kela nyt. Se on meinannut jäädä luotisateeseen. Se on meinannut kuolla nälkään, janoon ja siihen, että sen asuinympäristö on likainen. Kauan se on ollut siellä ilman ruokaa? Se oli 3 viikkoa ilman ruokaa. Milloin se on ruokittu viimeksi? Eilen, kun mä kävin hakea sen Kuusankosken kanssa pois. Ja sitä ennen? 3 viikkoa sitten. Ruokittu? Niin. Koska sinne ei ole päässyt ruokkimaan sitä. Kauanko sinttu kärmet selvii ruoalla? Mistä helvetistä minä tiedän? No sä ainakin hyvin tiedät, että se on nälkää siellä nähnyt. No totta kai se on nähnyt nälkää. Se oli laihtunut ihan hirveästi. Se ei ole luonut sen nahkaa, koska se ei ole saanut ravintoa siihen. Kuinka usein käärme tuo nahan? Kahdesta 3 kertaa vuodessa. Montes kertaa Urmas on luonut nahan? No tänä vuonna ei kertaakaan, koska se on ollut ilman ruokaa ja juomaa ja sillä ei ollut energiaa ja voimia luoda no, sitä rakkaan. Niin, no tänä vuonna, tätä vuotta on mennyt tässä näin kuukausi sitten. No niin, sä kysyt. Onko sulla syntynyt jotain oikeita asiaa vai puhutaanko me jostain nyt lemmikkikärmeen? Kaltoin kohtelusta mä haluan. Haluan nostaa poliiseja vastaan eläinsuojelurikkomushäiriöilmoituksen. Joo. Joo, häiriöilmoitus vastaanotettu ja todettu perusteettomaksi poliisin puolelta. Oliko muuta? Mitä helvettiä? Et sä voi tehdä tolleen. No kyllä mä voin tehdä näin. No, ei perkele. No, ainakin sua ei kiinnosta vieto elää, jota kaltoin kohdeltu.
No ei mua yksi käärme kiinnosta, siinä on ihan oikeissa. Niin, aivan. En ole ollut vastuussa tästä kyseisestä eläimestä, niin, niin ei, ei valitettavasti en vaivaa sillä päätä, niin se enempää. No, no sen mä kyllä huomaan. Mm. No, no joo. No oliks tässä nyt kaikki? No, no, no. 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 Niin nyt et sitten no. Ala huutelemaan, että no sä lähit pois sieltä niin kuin oli asiaa! Onko sulla nyt vielä jotain läpikäytävää? No, no. No, no on. No? Se mun kaappien penkominen. Niin. Mä tiedän, että sä oot penkonut niitä ja nyt mua häiritsee ja ärsyttää yksi asia. No mikä sua häiritsee siinä? No, no, no. No, sä olit penkonut mun leluvaraston. Sun leluvaraston? Niin, ja nyt sä et voi kieltää asiaa, koska ne oli vittu ihan semmosessa hernekeittoklähmässä ja ainoa, joka syö hernekeitto, on ollut siinä. Mä täytyy myöntää, että kyllä ne jossain muussa klähmässä sit on ollut ihan hanskat kädessä, mä oon siellä kuule teikäläisen tavaroita penkonuu. Kyllähän siellä jotain raippoja ja jotain suurina suhtuja oli laatikollinen, mutta tota ei niihin sen tarkemmin koskettu. No, mutta jaa, kutti tälle. Niin kyllä. Niin. Enkä mä nyt kaikkia pidä Herran Jumala missä näkyvillä. Niin, mutta... Ja ne, jotka oli siellä kaapissa laatikossa, niin sekin oli pengottu, ja ne oli ihan hernekin. No, ei oo kyllä mitään hernekeiton klähmää siellä ollu, siitä voi olla varmaa, että siellä on ollu siitä eikäläisen omat klähmät kuulee. No ei oo ollu omia klähmiä, et sä vois sanoa tolleen, kyllä mä pidän kuule ihan huolen niistä ja pesen ja yksi kannattais varmaan huutoo, niin huutoo niitä joskus. Joka käytön jälkeen ne täytyy... No ei kyllä siltä näyttely ja se haju! Niin. Ja se haju! Siis jumalauta mä sanon kuule kun avas kaapin niin... Tiedätkö ei meinannut siis, tää oli varmaan joku siis kikka, ettei sieltä niitä kannabiksia haistais kuule siis... Jumalauta se tonni kala mä sanon! Vetikö munasta? En oo vetänyt munasta missä vaiheessa. Ei vaan, etikö munasta siinä vaiheessa kun sä avasit se kaapin? Minkä takia se nyt vetäis mua millään tavalla munasta? Mitä sä nyt oikein vihjailit? Taitaa olla joku muunkin kovettunut kuin betoni. Mitäpä jos nyt et tunkis mitään sanoja meikäläisen suuntaan, että olettais asioita? No sit sä voit varmaan sanoa suoraan. Sano mitä suoraan? No... asia. Minkä asian? No, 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 vetikö munasta? No ei kyllä vetänyt, voit olla täsmälleen varma, että meikäläinen ei kiihotu työtehtävillä tommosista... toisten klähmistä. Oliko tässä nyt jotain muuta? Mut silti sä oot mennyt lukemaan rakkauskirjeitä. No ne tutkittiin myöskin, että onko siellä jotain todistusaineistoa arvollista johonkin aikaisempaan liittyen. Edelleen teille on tehty kotietsintä, silloin teidän kotietsintä. Joo, ihan täysin tarpeetta. No sä voit ajatella, että se on tarpeetta. Työtä niin mä oon vaan tehnyt kuule sintsuu. Mulla on sulle yksi kysymys. No kysy pois. Tykkäät sä sun duunista? Kyllä, kyllä mä pidän työstäni kuinka niin. Ei, mä vaan ajattelin kysyä, että tykkäätkö sä sun työstä? Kyllä. Nautit sä sun duunista? Suurimmaksi osaksi kyllä. Milloin sä et nauti sun duunista? No jos joutuu olemaan rankoissa tapauksissa, onhan ne aina ikäviä, jos joku esimerkiksi kuolee, kuinka niin. No, no, no joo. Kyllä luultavasti, bitch. En mä nyt ajattele, että kun me kerran ollaan nyt aloitettu tässä tää paskan jauhanta, niin jauhetaan nyt sitten kunnolla. No mulla olisi toisaalta niinku tää töitäkin tuolla. Ai mitä sulla on töitä? Töitä. Makselisko yks takaa jo? Makselis? Mitä sä tarkoitat, että sä siin mitä rahaa saa? Sä kotsaat. No ei perkele. Ei voi. Joo niin. Joo joo. No joo. No kun sulla nyt viran puolesta mulle jotain asiaa vielä. En mä nyt ainakaan enää muista, että on... Okei. Näkemiin. Nähdään kohta. Oh, oi vitu sintsu. Oi saatana. On täällä hauskaa viettää ratsia. On ilo antaa sulle sakkoja. Tutkasut pysäyttää.